Vajaat pari minuuttia on ottelun alkamiseen. Ja ennen pelin alkamista tosiaan palkitaan pelikanspuolustaja Teemu Eronen. Pyörii siinä taustalla Troy Borg ja nyt iskee kiinni myös Mika Pyörällä Kärpille 3-2. Emanuelsson, Kärppien paras maalitike, jättää taustalle, Sklenitska pääsee laukomaan ja laukaus osuu omista pelaajista Mika Pyörällä. Sklenitska hakee jälleen sieltä Emanuelssonin lapaa, Niemelä on viivassa vastassa maalin edustalle Pyörällä, loistopaikka tulee, Emanuelsson uudestaan, Bartosak torjuu eteensä. Torjuu kaksikin kertaa. Eronen päätyy Schmeichel. Nyt lähtee tästä hieman kuvio rakentumaan ja Björninen neljön keskellä Jasek. Jasek tulee itse laukoon. Libor Kašić torjuu. Mika Pyörällä 7 kappaletta, Troy Borgilla ylivoimamaaleja 6. Nyt nousee Juha-Matti Aaltonen. Aaltonen maalin eteen, siinä loistotontti. Bartosak ja Mika Pyörällä iskee jo tämän kauden 8. ylivoimamaalinsa, koko kauden 16 osuman. Ja liigana paras ylivoimajoukkue onnistuu jälleen. Kärpät johtaa Lahdessa 1-0. Kun 8.55 on pelaamatta ottelun toista erää. Juha-Matti Aaltonen pelaa suoraviivaisesti maalin eteen. Ja siellä on ne vanhan liiton tukitoimet kunnossa. Tässä Byström, Aaltonen, Mika Pyörälä ja Troy Borg ovat hakkaamassa irtokiekkoa sisään. Joten luultavasti myös Aaltosen lisäksi Troy Borg saa tästä itselleen syöttöpisteen. Kärpät ylivoimalla 1-0 johtoon. Maalintekijänä joukkueen kapteenina toimiva Mika Pyörä. Niin lavan kautta kiekko omista pois. Mitenkään ylipirteästi ei Serveni tässä kärppädebyytissään ole esiintynyt, mutta se miehelle suotakoon, kun on pitkä peli. Tauko meneillään ja pelikaas tasoittaa toisen erän viimeisellä minuutilla 1-1. 32 sekuntia jää erää jäljelle. Takatolpalta löydetään Miika Roine, joka pääsee siitä nostamaan Libor Kašićin ohikiekon. Peli on lukemissa 1-1. Miika Roine kauden 12 maali. Ja tekee jo tämän kauden kolmannen maalinsa Kärppiä vastaan lokakuussa. Pelikans Kärpät ottelussa iski 2. Ja jälleen tulee onnistuminen oululaisjoukkuetta vastaan. Alex Haataselta loistava syöttö, ja vaikka tässä on Libor Kašić mukana, niin ei auta. Miika Roine tuulettaa Pelikanssin joukkueen ja kotiyleisö tuulettavat. Ottelu on lukemin. Aaltonen, Borg ja Emanuelsson on Kärppien YV-viisikko. Näppärästi kiekotelee Kärpät alueelle sisään. Aaltonen pelintekijä paikalla. Ja tästä lähtee kuvio ja mylly pyörimään. Aaltoselle pelataan 2-1. Juha-Matti Aaltonen kauden 13 maali. Ja Iin Taikuri jatkaa hurjaa virettään. 11 viimeisintä matsia, kun tämä ilta mukaan lasketaan, niin Aaltonen pelannut yli piste per peli tahdella ja vie Kärpät 2-1 johtoon. Ylivoima tänään Kärpillä 100%, 2-2. Siinä ei kovinkaan pitkään niin sanotusti nokka tuhise, kun Kärpät pääsee laittamaan YV-kuvioissa kuntoon. Ja jossain siellä on tilaa Patrik Bartosakin varusteissa. Kovaa lähtee lämäri Juha-Matti Aaltosen lavasta, kuten grafiikka kertoo. Troy Borgille illan toinen syöttöpiste. Ja Juha-Matti Aaltonen ilmoittautuu paikalle. Ilmoittaa olevansa paikalla Lahdessa entisen kotiyle. Ääntää Sklenitska blokkaa, katsoo kelloa. 10 sekuntia jäljellä. Tjukste pelaa vielä paikkaa viereen. Kangasniemi levittää, maali tyhjenee. Sklenitska tulee vielä paikka. Ja 2 sekuntia jää kelloon. Pelikaas tasoittaa. Ja tulee kuin tuleekin. Tilanteeseen 2-2. Se pelaa ilman veskaria. David Sklenitska kuolemaa halveksuen tekee 2 upeata blokkia. Ja Hannes Björninen, kukapa muukaan, tasoittaa lukemiksi 2-2 kauden toisella maalillaan. Joten piste per peli tahdissa jatkaa. Pelikaas kasvatti paluunsa jälkeen. 2 sekuntia kellossa. Ja Pelikaas varmistaa nyt itselleen ainakin elintärkeän yhden pisteen. Se on enemmän kuin 0. Tässä Kangasniemi vielä pääsi tuohon Sklenitska väliin. Mutta sen jälkeen Björninen jää vapaaksi. Ja siellä heilahtaa. Tässä vielä Sklenitskan upea blokki. Mutta enää ei tätäkään myöskään Libor Kašić pysty pysäyttämään. Kärpät oli 2 sekunnin päässä 3-2. Libor Kašić saa tällä hetkellä ohjeita
Päätuomari kaksikko Boomanilta ja Kaukokarilta. Björninen vastaan Kasik. Kasik tulee maaliltaan vastaan Luikerelle. Björninen tulee ja laukoo ratkaisu tälle ottelulle. 3-2 Pelicans voittaa jatkoajalla ja 2 pistettä jäävät Lahteen. Ilmiömäinen nousu Pelicansin joukkueelta ja sen kyllä havaitsee myös kotiyleisö, joka nauttii näkemästään. Pelicans voittaa toistamiseen tällä kaudella. Kärpät tällä kertaa jatkoajan jälkeen lukemin 3-2. Ja ottelun suurin ykköstähti on ottelun jatkoajalla rankkarista ratkaisu Hannes Björninen. On kyllä varsin ryhdikäs paluu Pelicansin entiseltä kapteenilta Lahteen ja liigaan. Kärpille aivan karmaiseva pettymys. 3 pistettä vaihtuvat 1 pisteeseen. Tässä vielä kertaalleen Kasik yrittää sinne vähän hämätä Björnistä. Björnisen ratkaisu on kuitenkin täyttä rautaa. Kovissa paikoissa mies on onnistunut aikaisemmin ja laittaa siipensä lentoon. Pelicans lentää tällä hetkellä tyylikkäästi.